Sekä Keski-Euroopassa että Pohjoismaissa käytetään talvisin nastattomia talvirenkaita. Pohjolan ja Keski-Euroopan talvirenkaat eivät kuitenkaan ole samanlaisia. Keski-Euroopan talvirenkaat on suunniteltu nimenomaan käytettäviksi leudoissa olosuhteissa, joissa talvi tarkoittaa yleensä tavallista rankempia vesisateita ja nopeasti poissulavia lumikerroksia. Pohjoismaiset kitkarenkaat on suunniteltu toimimaan nimenomaan ankarissa talviolosuhteissa, joissa tiellä voi olla paljonkin lunta, jäätä ja alijäähtynyttä vettä. Hyvätkin renkaat ovat huonot, jos niitä käytetään väärissä olosuhteissa. Oheisessa esimerkissä suoritetaan täyskiihdytys sekä pohjoisiin olosuhteisiin suunnitelluilla nastattomilla Nokian hakkapelitta R-talvirenkailla että Keski-Eurooppaan räätälöidyillä Nokian WR-D3-talvirenkailla. Molemmat rengassarjat ovat testivoittajia omissa sarjoissaan ja omilla markkina-alueillaan. Esimerkki tuo selkeästi esiin sen, miten eri tavalla renkaat toimivat todellisissa talviolosuhteissa. Kun hankit autoosi kitkarenkaita, varmistu, että ne soveltuvat juuri niihin olosuhteisiin, joissa renkaita aiot käyttää.